Joo. Tossa se on viisi. No nyt se ei aloita kräkkää. Nyt se vääntää. Kokeillaan kerran näin. Kokeillaan kerran näin. Noniin. Hei vaan. On se video. Hei sä voit. En suosittele. Mä suosittelen. Koska Mä suosittelen. Mäkin suosittelen. Niin. Koska? Tää on mennyt jo puoli minuuttia. No voi vittu. Älä! Noniin, katsokaa mun ollia! Vittu! Miks mun skene kräkkäs? Voi vittu! Kiitti. Älä nyt mä heitän settiä! Tää on mua! Älä vittu vielä! Saa sen pala. Joo, just, takan hommailu, kun on laaseri! Mä saan tämän. Tää on mua! Mä saan sen pala. Joo!